Silloin kun olin itse pelaamassa, niin ei ollut. Joo. Miten naisten pelejä ja liitoja. Jo... Siitä meidän Ukrainaan. Silloin mä otin, kun mä olin vaihdossa. Joo. Mutta etten sä... Pääsitkö sä olla tästä Ukrainaan? No siinä oli se kolmen miehen vaihto. Niin joo. Kerran kävin kentällä. No, muuten. Thank you.
Ja siellä hallitus on tarkoittanut, että tämä on näin luottanut, että ei